Kuule Jukka. Mä tiedän, että mä olen sulle tästä jo sanonut. Mutta että sä ymmärrät, miten tärkeää tätä on, niin mä sanon tän vielä kerran. Tässä on jo pidemmän aikaa ollut huomattavissa, että vanha rahankeruumalli ei johda mihinkään. Jopa mun poikani, joka lukee A-saksaa, tietää tän. Että Jukka, jos sulla on jotain ehdotuksia, niin nyt voisit sanoa. Kyllä nyt on niin, että mä tässä niitä on ehdotellut ja ite rouva on ollut vaan hiljaa. No, mulla nyt on tässä niin paljon kaikkea meneillään, että en ole millään ehtinyt keskittyä tollasten ajattelemiseen. Kieltenopettajien liitto on ollut yksimielisiä siitä, että vanha rahankeruumalli ei toimi. Ja sitä varten on nyt sitten tehty uudistuksia. Ja mä aion olla meidän koulussa ensimmäisten joukossa toteuttamassa tätä. Älä nyt. On tosi tärkeää, että näistä asioista keskustellaan. Varsinkin tässä rahatilanteessa. Ja kun kerta kukaan muu ei näytä näistä puhuvan, niin mä olen ottanut omaksi henkilökohtaiseksi tavoitteekseni puhua näistä. Niin, no ei oo kuule tullut oikein noin liiton lehdet perille. Että varmaan jotain kouhäyhäsen juonia taas. No mutta kuule Jukka, otappa siitä kuppi käteen ja menepä kerjäämään. Minä ja Kieltenopettajien liitto ei nyt nähdä muuta vaihtoehtoa. No otetaan nyt sitten ja mennään. Excuse me, sir. Could you spare any coins, please? All currencies will do. Ei nää nyt toimi. Varmaan jotain kouhäyhäsen juonia. No ei kai nyt Karilla ole mitään tekemistä sun epäselvän lausumisessa kanssa. Sulla oli kuule nyt itelläkin tossa enemmän intonaatio kuin virkettä pelissä. Että saat kuule täysin ainutlaatuisen, aivan uniikin, voimassa vain tänä tiistai-iltana mahdollisuuden kertoa, että oot kouhäyhäsen kanssa salaliitossa. Jaa, no en. Siis olet. Ja tämä on fakta.